Moi vaan kaikille katsojille. Nyt se on tapahtunut. Ei enää niitä hemmetin märkiä loskakelejä, vaan talvi on vihdoin saapunut. Ja siis älkää käsittykö väärin, mä oon itse vähän enemmän semmoisia kesämiehiä, mutta on se kuitenkin aina mukava, kun nämä loskakelit lähtee pois ja sit sulla niin kuin tulee lumeet tilalle. Sulla tulee saman tien semmoinen vähän joulusempi fiilis, koska mä oon itse jouluihmisen. Jotenkin mulla itellä aina, kun joulu lähestyy, niin sitä parempi fiilis aina tulee olemaan. Ja yleensä mä tykkäänkin talvesta jouluun ja uuteen vuoteen asti, ja sen jälkeen se tuntuu vähän semmoiselta, no niin voisi loppua tämä. Koska siis, no loogisesti ajateltuna en mä voi kuvitella mitenkään niin kuin joulua ilman lunta. Niin se on kiva aina, jos niinku tulee nyt lumimaahan tälle marraskuussa. Et sit niinku tulee heti semmonen paljon joulusempi fiilis. Ja näin. Mutta mulla ei pitänyt puhua joulusta tässä videossa, vaan mulla piti vähän puhua tämmöisistä vähän hauskoista asioista, mitä mä oon nyt vähän suunnitellut tässä. Ja ylipäätänsäkin niinku mitä mulla on tapahtunut, ei pelkästään että mitä mä oon suunnitellut. Ensimmäisenä asiana mä varmaan kerron sen, että mä yritin eilen eli perjantaina kuvata tämän videon, mutta mulla ei päättänyt puhelin tarkentamaan, kuvasin 6 minuuttia raakamateriaalia, mutta sitten mulla ei puhelin tarkentanut, joka meinaa, että ne kusi ihan totaalisesti. Ja näistä sitten niitä voinut upata. Mä olisin voinut eilen vielä mennä kuvaamaan videota, mutta mulla jotenkin lähti samaan tien semmonen innossa, että joo vittu, tää meni ihan perseelle, niin en mä nyt jaksaa lähteä uutta kuvaamaan, että mä kuvaan vaan ihan suosilla sitten tänään lauantaina. Sitten toinen asia mulla oli eilen valinta, koska siis mä opiskelen täällä Oulussa datanomiksi, ja siihen on 2 koulutusohjelmaa, ohjelmistotuotanto eli peliala, toisin sanoen käytäntuki, joka on sitten vähän enemmän semmoista tietokoneen myyntiä ja käyttöönottoa sun muuta opastamista. Mä hain käytäntukeen. Ja tänään oli Vilmaan pomahtanut viesti, että kaikki käytön tukeen päässeet on päässyt sinne. Siis niinku vittu. Yes! Se tuo mulle. Se on mulle tosi hyvä fiiliksen, että mä pääsin täällä Oulussa sinne, minne mä halusinkin. Koska siis yksi mun unelmista on se, että mulla olisi yritys tai mä työskentelisin yrityksessä, jossa myydään tietokoneita, autetaan ihmisiä tietokoneen ottoon niin kuin, ja ostoon. Ja siis siinä tulee semmoista, että mä tiedän itse silleen melko paljon tietokoneista. Mä oon niin kuin viimeiset 2 vuotta perehtynyt tämmösiä tietokoneen osia koskeviin asioihin. Ja sitten mulla on itellä tosi vahvat sosiaaliset taidot, ja eli mä tuun hyvin juttuun ihmisten kanssa. Niin tää on niinku semmonen tosi hyvä juttu mulle, ja mä oon tosi innossaan tässä, että mä pääsin sinne. Mä vähän pelkäsin sitä, että pääsenkö mä, mutta näköjään mä pääsin, niin kaikki on nyt hyvin. Ei enää tarvi stressata siitäkään. Sitten asia numero 2. Eli mä oon miettinyt, että jos mä alkaisin piettää jonkin sortin striimejä jossain vaiheessa, esim. Jotain. No ihan sama mitä te haluatte, mä striimaan kaikkea, mitä te vaan haluatte. Mutta mä sanon tähän väliin, että mulla on tosi rajoitettu pelikokoelma vielä. Siis mulla on oikeastaan 2 semmoista kunnon peliä, mitä mä yleensä jaksan pelata. Se on CSGO ja sitten mulla on League of Legends. Ne on varmaan ne 2 peliä, mitä mä ainoastaan pelaan nykyään. Koska mulla on siis tosi pieni pelivarasto tietokoneiden suhteen, koska mulla ei oo ollut tosiaan tota konetta vielä niinku 2 kuukautta kauempaa. Niin mulla ei oo ollut vielä rahaa ostaa periaatteessa yhtään mitään sille. Okei, löytyy mun tossa Urgeon simulaattorikin, mutta mä oon senkin pelannut läpi. Jos teillä on jotain ilmaispelejä tai jotain vastaavaa, mitä te haluatte, niin kuin, mitä te haluaisitte esimerkiksi streamissa tai jossakin muussa vastaavissa, niin laittakaa mulle ehdotuksia, koska niitä otetaan vastaan, koska sit mä saan lisää materiaalia siihen, että mä striimeihin, niin kuin, lisää pelejä striimeihin. Ja sillä lailla. 3. asia CS:stä sen verran. Mä oon aina tykännyt itse tehdä sen, katsoa semmosia case opening videoita. Ja mun mielestä olisi kans tosi siisti tehdä niitä. Mutta, tässä on vain yksi semmonen mutta. Mulla ei tuu tarpeeksi caseja. Ja
semmoista, niin jos teiltä löytyisi joltakin katsojilta niin kuin ilmaisia keissejä tai semmoisia, joita te ette niin kuin itse ole avaamassa, niin mulle voi antaa niitä. Niin mä availen niitä joskus sitten videolle, kun mulla on aikaa kautta rahaa. Niin, jos te semmoista haluatte, niin mä jätän vaikka tonne Steam, minun Steamiin linkin tonne alas. Niin, käykää kattelemassa. Sitten niistä striimeistä vielä sen verran, että mä oon suunnitellut nyt tässä, että mä voisin joku viikonloppu kautta päivä viettää 12 tunnin pelistriimin. Joka meinaa sitä, että mä luultavasti pelaan siinä CS, Loli ja Surgeon simulaattoria, niin kuin kaikkea mitä, just niitä ehdotuksia nyt niin kuin heti tonne alas, että mä otan materiaaleja siihen, että mä tiedän mitä mä pelaan siinä. Ja luultavasti mä tuun pelaamaan niitä kavereiden kanssa, joka meinaa, että mulla saattaa olla osana ja striimistä rekordi päällä, jos on mahdollista. Josta mä teen sitten jonkun sortin striimikoosteen. Ehkä. Mä en oo ihan varma siitä vielä, mutta katsotaan sitä vielä sitten, kun se on aiheellista. Koska nyt mä en oo luultavasti... Mä haluaisin varmaan tänään lauantaina viettää pienen striimin. Mitä te ootte siitä mieltä? Sanokaa, mä varmaan voisin aloittaa ehkä joskus... Varmaan 5:ltä voisin aloittaa striimaamisen. Striimaan luultavasti CSGOta. Niin, mitä mieltä te ootte siitä, että mä viettäisin tänään joku pikku striimin, jos mä saan kaikki jutun niinku... händlättyä ja kaikki on niinku kondiksessa, niin mitä mieltä te olette siitä, laittakaa tonne alas kommentti. Eiköhän tässä ollut tarpeeksi asiaa yhdelle videolle. Eli eipä mulla oikeastaan yhtään mitään muuta. Muista, että peukku ylös, jos tykkäsit videosta, ja laita peukku alas, jos et tykännyt, kirro kommenteissa alhaalla, että miksi et tykännyt. Muista tilata kanava, jos te ette ole vielä tilannut. Täällä sulle videota oli kuvansa just se Juuso, eikä kukaan muu. Nähdään seuraavassa videossa, se on moi.